No niin, terve. Tällä kerralla testataankin tämmönen grilliruoka sitten. Sitten ja tämä on tuolta Oulussa. Patelassa on semmonen grilli kuin AMJ Grilli, niin tämä on sieltä. Sieltä tuossa äsken haettu ja tämä nimi on Patelainen. Ja täällä on sitten niinku täytteitä. On koko lihaa pihivi, pari vurstisiivua, kananmuna ja sitten salaattia, mausteet, kaikki mausteet, majoneesit. Ja tällä, että ja hinta on tällä eväällä 7 €. Ja muutenkin täytyy sanoa tämän paikan eväistä, että on isot annokset ja hinnat on edullisia ja näin, että ainut pieni miinus on, että varsinkin ruuhka-aikaan niin joutuu odottaa aika kauan välillä eväitä, että saa, mutta ovat kyllä ihan ok. Eihän tästä nyt saa kuvattua ja otettua samalla. Ja näyttää tuolla juustoakin olevan tuolla noin, että tämmönen, katsotaanpa tuonne vielä. Siellä on kurkut ja tuolla ne makkarat on ja näin. Mutta tosiaan suosittelen käymään tällä grillillä. Nyt en muista, että mikä osoite on, mutta voin laittaa sen tuohon alas. Alas sitten sen osoitteen. Eipä tässä tämän kummempia. Minä alan nyt syömään. Ei voi syödä ja kuvata yhtä aikaa. On sen verran iso tuo, mutta aikaisemminkin on tämän tilannut ja syönyt, niin tiedän, että on kyllä hyvä. Eipä tässä muuta. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.